Tadam! Rahapodin jakso. Moneskohan tämä nyt olikaan? Nyt mä lähden niin kovasti liikenteeseen. 3, 2, 4 jo. Juuri näin. Eli ja niin kuin näkyy, niin, niin meillä on vieras. Ja nyt kun on vaalit, niin edelleen vaalipodia pukkaa. Ja tällä kertaa meillä on täällä vieraana Vasemmistoliiton puheenjohtaja Li Andersson. Tervetuloa. Kiitos. Mukavaa olla täällä taas. Joo, sä oot nyt päässyt VIP-klubiin. Kyllä. Rahapodin tällaiseen niin kuin todella eksklusiiviseen VIP-klubiin, eli vieras, joka on käynyt jo toistamiseen. Näitä ei montaa ole. Joo, kuunneltiin itse asiassa Martinin kanssa tämä 7 vuoden takainen pläjäys, Rahapodin jakso 35, ja siellä oli todella ajankohtaisia aiheita. Puhuttiin oikeasti Solidiumista, kestävyysvajeista, kaikista tämän tyyppisiä miten talous laitetaan kuntoon. Et periaatteessa mietittiin, että pitäisikö vaan siirtää tuo jakso tähän näin, laittaa uusi numero. Valtio-omistajaohjauksesta, semmoisia, mitkä oli ihan ajankohtaisia nyttenkin. Samat aiheet pyörii 7 vuoden jälkeen. Ja silloin kyse oli se, että olit hakemassa Vasemmistoliiton puheenjohtajaksi. Teillä oli verinen kamppailu käynnissä, mutta Rahapodin myötätuulen voimin sut valittiin sitten. Että onneksi olkoon näin jälkikäteen. Kyllä, toivottavasti tämä nyt siivittää meidät vaalivoittoon sitten tämä jakso. No, tai sillä lailla sopivasti. Joo, no mut hei, kun me ollaan otettu näissä vaalipodin jaksoissa ihan tällainen, niin kuin aloitettu vähän niin kuin ikään kuin alusta, eli lyhyesti, kuka sä oot, mistä sä tuut ja miten sitten vielä niin kuin tällainen taustoitus Vasemmistoliitosta, että jos lähdetään ihan näistä peruspalikoista niin kuin liikenteeseen. Joo, Li Andersson, 35 Turusta, siellä mä edelleen asustelen. Lähinnä viikonloput, koska muuten ei ehdi. Ja Vasemmistoliittohan on puolue, joka on onnistunut uudistumaan ehkä kaikkein voimakkaimmin kaikista suomalaisista puolueista tässä viimeisten vuosien ja ehkä vuosikymmenen aikana. Millä tavalla? Meidän kannattajakunta ja jäsenkunta on uudistunut erittäin voimakkaasti. Millä tavalla? Sille, että vanhaa porukkaa on osittain luonnollisista syistä poistunut keskuudestamme ja uutta on tullut tilalle. Enemmän ehkä kaupungeista kuin aikaisemmin, mutta siinä on tapahtunut semmoinen selkeä demografinen muutos myöskin puolueen sisällä. Sikäli niin kuin, ehkä vähän erityinen puolue, että meitä äänestetään aika erilaisissa väestöryhmissä. Pienituloisia, hyvätuloisia, kaupunkilaisia, maaseudulla asuvia, mutta näistä erilaisista taustoista riippumatta, että se tavallaan, joka yhdistää meidän äänestäjiä ja kannattajia, on niin kuin hyvin vahva arvomaailma. Että on niin kuin aika selkeä arvopohja niin kuin näkemys siitä, että mitkä ne niin kuin itselleen tärkeät asiat yhteiskunnassa on. Eriarvoisuuden torjunta, köyhyyden vähentäminen, nämä on niin kuin todella vahvasti aina kärjessä, kun mitataan ja tutkitaan meidän kannattajille tärkeitä teemoja. Et jos on sellainen mielikuva duunareista, niin se ei todellakaan pidä paikkansa, vaan teidän kannattajat on vähän joka puolelle suomalaista yhteiskuntaa sijoittunut tällä hetkellä. Näin mä sanoisin. Ja eihän niitä ole niin kuin kovin suuria joukkoja näissä kaikissa väestöryhmissä, mutta tavallaan niin kuin aika moninaisista taustoista. On toki myöskin sitä duunariporukkaa paljon mukana. Ja toisaalta me ollaan myöskin haluttu tavallaan viestiä siitä, että onhan se duunari nykypäivänä myöskin ihan yhtä lailla se lähihoitaja siellä vanhuspalveluissa tai hyvin epävarmoissa olosuhteissa työskentelevä tutkija. Eli vähän niin kuin rikotaan myöskin ehkä se mielikuva siitä, että se duunari on aina miesteollisuudessa. Toki niitäkin edelleen löytyy, mutta meillä on paljon muitakin aika epävarmoissa oloissa ja matalalla palkalla työskenteleviä. No mitkä on sitten niin kuin lähimmät lainausmerkeissä kilpailijat, ja miten te eroatte niistä? No lähimmät kilpailijat meille on SDP ja vihreät. Ja se, mikä erottaa meidät SDP:stä, sanoisin, on yhtäältä tämä ympäristö- ja ilmastopoliittinen näkemys, että meillä on kyllä selvästi enemmän kunnianhimoa kuin SDP:llä niissä kysymyksissä. Että ne SDP:llä on enemmän tämmöisiä fossiileita. No, kyllä se näkyy niin kuin painotuksessa ja varsinkin niin kuin käytännön politiikan teossa tämä ero näkyy mun mielestä. Ja sitten meillä on itse asiassa niin kuin myöskin sitten taas jossain työmarkkinapoliittisissa kysymyksissä myöskin eroja suhteessa demareihin. Että yksi tosi iso niin kuin erottava kysymys oli tämä kilpailukykysopimus, tämä työmarkkinaratkaisu, mikä viime kaudella solmittiin.
mitä vastaan me äänestettiin esimerkiksi kiky-maksujen siirtoja vastaan eduskunnassa toisin kuin SDP. Vasemmistoliitto on myöskin kannattanut lakisääteistä minimipalkkaa. Me nähdään, että me tarvitaan sen kaltaista lainsäädäntöä niin kuin TESien tueksi ja niin kuin täydentämään niitä toisin kuin demarit. Vihreiden suhteen sanoisin, että erot liikkuvat olla näissä samoissa teemoissa. Että meillä on aika erilainen sosiaali- ja työmarkkinapoliittinen niin kuin näkemys kuin heillä. Että vihreät esimerkiksi näissä vaaleissa on ollut valmiita heikennyksiä ansiosidonnaiseen työttömyysturvaan ja niin kuin tämän kaltaisissa kysymyksissä myöskin erot sitten näkyy. Eli tiettyjä kynnyskysymyksiä, mistä olette tosi ehdottomia. No joo, mä sanoisin, että vihreitä meitä erottaa ehkä se vasemmistolaisuus. Vihreät ei ole omien sanojensa mukaan kuitenkaan niin kuin vasemmalla oleva puolue, ja se on kuitenkin aika määritelmällisesti sitä, mitä vasemmistoliitto on. Niin, ei, mutta siis kuitenkin puhutaan vihervasemmistosta, että se mielikuva on hyvin paljon mennyt siihen, että nämä vihreät on aika lailla jopa teidän sylissä. No, musta tuntuu, että tämä on ollut tällä hallituskaudella erityisesti, on käytetty sitä termiä tosi paljon, ja sitä on haluttu tavallaan ympätä yhteen demareita, vihreitä ja vassareita, että toi on nyt vaan niin kuin on samaa mieltä kaikesta, mutta niinhän se ei ole, että me ollaan 3 erillistä puoluetta, ja vaikka meillä on sitten, ja pitääkin olla mahdollisuutta tehdä yhteistyötä kaikille tärkeissä kysymyksissä tyylin koulutuksessa, niin on sitten myöskin niitä erottavia kysymyksiä paljon. Yhtä lailla voisin sanoa, että meillähän on siis tällä hetkellä Suomessa pilvin pimein näitä oikeistopuolueita, joiden välisiä eroja ei ehkä kaikille aina myöskään avaudu, että meillä on niin kuin kokoomus ja Liike Nyt ja nyt on liberaaleja ja on kaikkea muutakin ja kristillisdemokraatteja ja keskustaa ja aika paljon mahtuu tällä hetkellä kyllä porukkaa sinne oikealla laidalle myöskin enemmän kuin itse asiassa vasemmalle puolelle. Mutta tässä kannattaa, niin kuin suositus, kannattaa kuunnella Rahapodia, että tässä meillä on suurin osa näiden puheenjohtajista on myöskin käynyt sitten vähän paaluttamassa näitä eroja. Mutta toisaalta, ootko itse jopa syyllinen siihen, että vihreät ja SDP on tullut teille tontille, että sä oot sen verran valovoimainen magneetti siellä, että sä oot imassun ne sinne samaan lokeroon, missä te olette täällä puoluekartalla? Musta se olisi ihana ajatus, että vasemmistoliitto on niin vaikutusvaltainen, että me ollaan pystytty vaikuttamaan muiden puolueiden agendaan, koska sehän on tavallaan se puolueiden perimmäinen tarkoitus kuitenkin, eikö vain? Et sen takia me ollaan politiikassa, ei vain, että juuri mun puolue pitää saada kannatusprosentti 1 tai 2 yksikköä ylöspäin, vaan että se idea on kuitenkin se, että ne itse tehtävät päätökset, yhteiskunta muuttuu haluamaasi suuntaan. Et sikäli olen kyllä vain tyytyväinen, jos on tällainen. No pääministerin osalta niin ilmeisesti kuitenkin olette onnistunut tosi hyvin, koska ainakin kun katsoo häntä niin kuin arvokartassa näissä vaalikoneissa, niin hän taitaa olla teistä vielä enemmänkin vasemmalla. Ei tainnut olla meistä enemmän vasemmalla, mutta on vasemmalla enemmän ehkä kuin demareiden puheenjohtajat aikaisemmin ovat olleet. Ja kyllähän näissä vaaleissa on ollut vähän niin kuin havaittavissa se, että SDP on tullut vasemmistoliiton linjoille mun mielestä talouspolitiikassa aika paljon, mutta taas kerran musta se on asia, mistä me voidaan olla tyytyväisiä, koska se niin kuin tavallaan sit osoittaa, että se meidän analyysi asioista on ehkä ollut oikea, tai että se työ, mitä me ollaan tehty, on sitten saanut vastakaikua myöskin puolueen ulkopuolella. Ja yleensähän politiikassa se menee kuitenkin niin, joillakin on sellainen käsitys, että on hyvä politiikassa, kun sä oot täysin yksin sen sun oman asiasi kanssa ja saat paljon näkyvyyttä, kun ajattelet täysin eri tavalla kuin kaikki muut, mutta niinhän se ei ole. Että tavallaan yhteiskunnallisten muutosten aikaansaamiseksi ja ihmisten luottamukseen ja asioiden eteenpäin viemisen kannalta on siis äärimmäisen tärkeää, että sun ajatusten kannatus laajenee myöskin sen sun oman porukan ulkopuolelle. No mites nyt sitten sellaiset, jotka ajattelee niin kuin keskeltä vasemmalle, että se on sitä vihervasemmistoa ja niin miten vasemmisto, niin kuin jos 3 bulletilla pitäisi lyödä niin kuin ne erot niin kuin demareihin, vihreihin tuli jo tavallaan sitä eroa, mutta niin kuin, no demareihin nähden niin mä sanoisin niin tiukempi linja työmarkkinakysymyksissä, tulonjaollisissa kysymyksissä ja sitten tämä ympäristö- ja ilmastopolitiikka. Kenellä on siis tiukempi? Meillä. Niin. Et demarit puhuu enemmän kuin ennen ympäristö- ja ilmastopolitiikasta, mutta teot ei ole vielä siellä. Eli periaatteessa vähän niin kuin rusinat pullasta, että parhaat puolet molemmista, niin sitten se on vasemmistoliitto. No meidän mielestä. Joo, okei. Mites vielä, jos on vähän niin kuin peili ja ihan täys peilikuva täällä puoluekentällä, mikä puolue on semmoinen, joka edustaa ihan äärilaitaa kaikessa tekemisessä?
pystyykö semmoista löytää sieltä oikeistopuolelta varmaan, että ei ole mitään oikeistoliittoa, mutta kuka semmoinen voisi olla? No kyllä mä sanoisin, että meidän peilikuvaksi ehkä, siis meidän tavallaan tämä niin poliittinen peilikuva perinteisesti on ollut kokoomus ja edelleen kokoomus on se puolue, voi sanoa, jonka kanssa vasemmistoliitto mieluiten debatoi. Ehkä siitä syystä, että silloin kun me debatoimme kokoomuksen kanssa, niin mun mielestä silloin me puhutaan niin politiikan sisältökysymyksistä, jos meillä on eri linja. Et mä ainakin niin tykkään osaavien kokoomuslaisten kanssa vääntää, koska me puhutaan veropolitiikasta, kasvusta, työllisyydestä, että silloin ollaan niin tavallaan niistä oikeissa asiakysymyksissä, joilla on vaikutusta ihmisten arjen kannalta. Tavallaan niin olisi ollut helppo mulle myöskin vastata sun kysymykseen, että perussuomalaiset on meidän peilikuva, mutta mua henkilökohtaisesti ärsyttää tämmöinen tietynlainen niin identiteettipolitiikka, mitä perussuomalaiset harjoittaa, että ne ei niin sano hirveästi näissä politiikan asiasisältökysymyksissä. Että nehän rakentaa enemmän sitä niin imagoa itsestään, että me olemme niin suomalaisen puolella ilmastopolitiikkaa vastaan ja että se helposti niin vie sen poliittisen keskustelun pois niistä asiasisältökysymyksistä, se mitä ne tekee. Ja vihreät ja persuthan vähän niin kuin elää tästä toistensa kanssa niin kuin vääntämisestä, jossa mun mielestä on aika vahva tämmöinen kuka minä olen, minkälaisia elämäntapoja mulla on tyyppinen vastakkainasettelu. Niin elämäntapa ja elämäntyyli, elämänvalinta kysymykset. Niin, että se menee ehkä enemmän niin kuin tähän identiteetin puolelle ja mä oon niin kuin ainakin itse kokenut, että me vasemmistoliitossa kuitenkin halutaan edelleen enemmän olla niin kuin niissä politiikan asiakysymyksissä kiinni, koska mä en niin kuin halua, että puolueista muodostuu sellaista kuvaa, että me ollaan vain niin kuin jonkun tietynlaisia. Aika hieman hämmentynyt, kun puhutaan paljon, että SDPn ja kokoomuksen erot on ihan minimaalisia käytännössä, että ne on hyvä, että ne on niinku samaa puoluetta. No, ja sitten taas, jos niinku SDP on tullut taas teidän tontille, niin kohta ne kaikki häärää siellä teidän tontilla, että onko täällä mitään eroa täällä puoluekentällä, mutta ehkä tämä aika ei riitä sen selvittämiseen, mutta hyvä, että näitä eroja kuitenkin löytyy. Joo, no mikä on tämä niinku vasemmistopolitiikan niinku kantavia kulmakiviä niin sanotusti? Et kaikillahan on mielikuvia, mutta jos niinku puolueen puheenjohtajalta kysyy, niin miten sä sun sanat valitset? No ensimmäiset varmaan, minkä mä valitsisin, liittyy eriarvoisuuden vähentämiseen ja silloin me puhutaan tulonjaollisista kysymyksistä, me puhutaan myös palveluista. Et mä koen, että edustamani puolue on niin kuin tämän yhteiskunnan eniten päähän potkittujen ihmisten luotettavin ystävä politiikassa. Ja se on tavallaan se meidän rooli, mistä meidän pitää kiinni aina, koska siinä meihin myöskin luotetaan. Toinen, tämä niin kuin meidän yhteiskuntajärjestelmän muuttaminen kestävämmälle pohjalle, se on tosi tärkeä kysymys myös meille. Siis ympäristön kannalta? Kyllä. Joo. Ne muutokset, mitä se edellyttää teollisuudessa, asumisessa, liikenteessä, verotuksen puolella, ehkä vähän kuin laajemmin myöskin niin kuin meidän tavoissa olla ja elää, niin meidän on pakko. Mä jotenkin toivoisin, että ympäristöpolitiikan suhteen päästä sellaisen tilanteen, että kaikki puolueet ottaisivat niin kuin omalla tavallaan omaan ohjelmaan, että me voitaisiin sitten niistä keinoista väitellä, eikä siitä, että pitääkö tehdä vai ei. Ja aletaan aina vääntää siitä asiasta, ettei päästä niin kuin miettimään, joo. Ja sitten ehkä kolmantena vielä, niin nostaisin tämän niin kuin koulutuksen ja osaamisen. Siitä on tullut tosi vahva teema vasemmistolle ehkä myöskin siksi, koska meille se on tavallaan talous- ja työllisyyspolitiikan ytimessä. Se, että me panostetaan siihen, niin sen mä nostaisin vielä. Mutta löytyykö Suomesta sellaista puoluetta, joka sitä mieltä, että ihan sama, miten varhaiskasvatus hoidetaan ja peruskoulu ja näin? Että no jos sä sanot noin, niin mä luulen, että vastaus siihen, että olisi ei. Mutta sitten jos me katsotaan niin tehtyjä päätöksiä Suomessa, ja tässä ovat syyllisiä lähestulkoon kaikki eduskuntapuolueet, niin on mun mielestä ollut se ongelma, että vaikka sanotaan, että on väliä, niin ne käytännön päätökset eivät ole olleet linjassa tämän arvostuspuheen kanssa. Okei. No, mutta jos aloitetaan sitten toisesta päästä, sanoitte, että vasemmistopuolue on niin sanotusti päähän potkittujen puolue, niin
jos ammennan itsestäni, niin omasta arvomaailmasta, ja jotkut on ehkä sitä mieltä, että mä oon aika oikealla, mutta siitäkin huolimatta, kyllähän se löytyykö sellaistakaan puolelta, joka on sitä mieltä, että ei niin kuin heikko-osaisista pidettäisi huolta ja päähän potkituista, että kun elämä koettelee tai jotain ikävää tapahtuu, niin eikö se niin kuin kuulu niin kuin tavallaan normi-ihmisen sivistystasoon tai edes sivistystasoon, vaan ihan niin kuin siis tunnetilaan, että niin kuin tällaisista heikoista pidetään huolta. Jos katsoo, mä oppanoin kyllä koska varmaan taas kerran kaikki sanois noin. Jos katsoo tehtyjä päätöksiä, tällä hetkellä esimerkiksi kokoomus kampanjoi näissä vaaleissa miljardin tuloveroalennuksen puolesta samanaikaisesti, kun he ajaa leikkauksia kaikkein pienituloisimpien ihmisten toimeentuloon. Minun mielestäni se ei ole vaan, niin kuin, että jos ne väittää, että on talouden takia pakko tehdä leikkauksia, niin sen tarinan rikkoo täysin tämä miljardin tuloveroalennuslupaus. Että se on politiikkaa, ja mun mielestä niiden pitää myöskin sit seistä sen oman niin kuin viestinsä takana, että se on politiikkaa, joka antaa hyvätuloisille ja ottaa kaikkein pienituloisimmilta. Miltä, siis konkreettisesti, niin millä tavalla ollaan ottamassa pienituloisilta? Esimerkiksi nämä esitykset ansiosidonnaisen keston lyhentämisestä tarkoittaisi, jos miettii, että keskimääräinen ansiosidonnainen voi olla vähän päälle 1 000 kuussa tai jotain tämän kaltaista, niin puhutaan useista sadoista euroista, jossa tavallaan tiput peruspäivärahalle tai työmarkkinatuelle niin kuin monta kuukautta aiemmin, niin me puhutaan niin kuin useista sadoista euroista kuukaudessa, mitä sitten viedään työttömiltä, tai ne leikkaukset, mitä ne esittää asumistukeen, 500 miljoonaa on 1/3 kokonaismenoista yleisen asumistuen osalta. Se tarkoittaa keskimääräisen asumistuen saajan näkökulmasta, joka siis voi olla yksinhuoltaja, äiti, voi olla opiskelija, voi olla pienipalkkainen duunari myöskin, niin yli 110 euroa kuussa sitten vähemmän tukea vuokranmaksuun kuin nyt. Niin kyllä se on rahaa heiltä pois. Mutta eikö tuossa oikeastaan haeta ohjausvaikutusta? Eli periaatteessa justerataan niitä vaikka nyt ansiosidonnaisen osalta näitä tukitasoja. Tarkoittaa sitä, että porukka vähän niin kuin tuupittaisi sitä aikaisemmin sieltä ansiosidonnaisen takaisin sinne töihin, niin sitten se ei vaikuta kehenkään. Että se on käytännössä, ei haluttaisi, että porukka jäisi sinne ansiosidonnaiselle, vaan oikeastaan vähän niin kuin ohjattaisi sitä kepillä ja porkkanalla kohti takaisin työmarkkinoita. Siinä on vaan se ongelma, jos puhutaan näistä kannustamisista, se ongelma se, että ensinnäkin suurin osa työttömistä työllistyy silloin työttömyyden alussa. Et meillä ei ole tavallaan tämä piikkidiagrammi, joka pyörii Twitterissä, niin sehän on tavallaan vääristynyt, koska siinä puuttuu se työttömyyden alussa tapahtuva työllistymisen niin kuin lukumäärällisesti, jos katsoo, tai jos se diagrammi olisi piirretty niin kuin lukumäärällisesti, niin se näyttäisi niin kuin valtavan korkeana piikkinä alussa, sitten se tipahtaa ja sitten tulee semmoinen minipiikki juuri ennen kuin ansiosidonnainen loppuu. Eli suurin osa työttömistä kyllä työllistyy, hakee töitä ja ottaa sitä töitä vastaan heti, kun sopiva työpaikka löytyy. Kun katsoo niitä, jotka ovat pidempään työttömänä, siis pitkäaikaistyöttömät esimerkiksi, niin mä en itse usko, että 20 tai 10 euron tai 50 euron leikkaukset ei muuta niitä tekijöitä, jotka Suomessa tutkitetusti on pitkäaikaistyöttömyyden taustalla ja syynä, jotka ei liity siihen, että se työttömyysturva itsessään olisi liian hyvä, vaan yleensä liittyy siis ongelmiin terveydentilassa ja työkyvyssä, ongelmiin osaamisessa, sun osaaminen ei vastaa sitä, mitä työnantaja etsii, tai sitten siihen, että ihminen saattaa asua paikkakunnalla, jossa ei ole työpaikkoja tai ainakin niin kuin hänen osaamistaan vastaavia työpaikkoja vapaalla. Et jotta Suomessa aidosti päästettäisiin niin kuin meidän aika korkeaseen ja niin kuin tavallaan korkeaksi jääneeseen pitkäaikaistyöttömyyteen kiinni, niin meidän pitäisi pystyä niin kuin ratkaisemaan näitä ongelmia, eikä vaan leikata näiden ihmisten toimeentuloa, jolloin se helposti vaan lisää esimerkiksi toimeentulotukiriippuvuutta. Mutta miten sitten, kun tämä tavallaan niin kun se tulokulma, ja korjaus mä oon väärässä, mutta jos ajatellaan niin kun vasemmisto ja oikeisto, niin oikeastaan niin kun tavallaan haluaisi sitä, että kaikilla olisi duunia, ja niin kun haluaa sitä, että taloudessa menee hyvin, ja niin kun haluaa antaa niin mahdollisuuden kaikille,
koska siis kaikkihan voi paremmin, jos sä oot oikeasti duunissa ja et ole niin sanotusti niin kuin tukien varassa. Siis sehän syö ihmistä kuin mikä. Mäkin olen ollut vuoden työtön ja se oli kova paikka. Ja mä jopa sanon näin, että jos ei ollut työtön vastoin tahtoa, niin ei tiedä mistä puhuu, että se on niin kuin, se on ihan niin kuin oikeasti sellainen lihamylly, että oksat pois. Mutta että niin kuin tavallaan tämä on niin kuin tällaisen maallikon tulokulmalla katsottuna niin sellainen vaikuttaisi olevan iso koulukunta niin kuin tulokulma, että vasemmisto haluaa ratkaista ongelmat sillä, että me hoidetaan niin kuin lisää tukia ja lisää niin kuin sellaista passivoivaa asiaa, ja oikeisto taas haluaa enemmän tuoda sitä, niin kuin saada aikaiseksi sitä niin kuin työtilaisuuksia, enemmän tekemistä, enemmän niin kuin siis ylipäätänsä niin kuin BKT:tä. Musta se näkemysero tulee siitä, että no ensinnäkin se näkemysero on ihmiskuvassa, että ajatellaanko, että jokainen työtön kuitenkin niin kuin haluaa töihin ja haluaa tavallaan tehdä niin kuin parasta mahdollista siitä elämästä, mitä hänellä on. Ja tavallaan niin kuin ymmärretään se, että se on jo valmiiksi kova paikka, se työttömyys psyykkisesti ihmiselle. Siihen liittyy erittäin paljon niin kuin epävarmuutta, huolta tulevasta. Kun se pitkittyy, niin se vaikuttaa myöskin sun itsetuntoon ja uskoon sun omiin mahdollisuuksiin. Niin että sen päälle vielä ikään kuin viedään ja niin kuin toimeentuloa lisätään siitä taloudellista epävarmuutta ja pienituloisuutta, jos se ihmiset joutuu elämään. Niin ehkä se niin kuin ero tulee just siitä, että me ei niin kuin ajatella, että tukijärjestelmä on automaattisesti passivoiva. Me ajatellaan, että silloin kun ihminen on työtön, niin hänen pitää tulla toimeen. Mutta kyllähän mekin toivotaan, ei me niin kuin ajatella, että työttömyysturvalla ratkaistaan työllisyysongelmia tai pitkäaikaistyöttömyyttä, vaan se edellyttää sitten myöskin niiden terveydentilaan liittyvien, osaamiseen liittyvien niin kuin ongelmien ratkaisuun. Mutta silloin kun ihminen syystä tai toisesta on ilman työpaikkaa, niin hänelle kuuluu myöskin sellainen niin kuin turva, jonka kanssa hän voi tulla toimeen. Ja sillä on myöskin psyykkistä niin kuin vaikutusta ihmisten psyykkeen kannalta. Minusta oli superkiinnostava se Sipilän hallituksen perustulokokeilu tässä suhteessa, koska tämä yleisin niin kuin argumentti perustuloa vastaan on se, että se passivoi ihmisiä. Ja kun niillä sitten oli se niin kuin ne kaksi vertailuryhmää, eli ne, jotka sai perustuloa ja ne, jotka sai meidän normaalia vastikkeellista työttömyysturvaa, niin työllistymisessä ei ollut eroa näiden kahden vertailuryhmän välillä. Eli jos ikään kuin lähtökohta oli ollut se, että perustulo pitäisi automaattisesti johtaa parempaan työllistymiseen, niin sitten joku voi pitää tätä niin kuin epäonnistuneena tuloksena. Mutta mun mielestä se itse asiassa osoitti sen, että se yleisin argumentti perustuloa vastaan ei ole validi, koska siinä tapauksessa meidän olisi pitänyt nähdä niin kuin vähemmän työllistymistä siinä perustuloryhmässä. Nythän sä puhut siis, sä oot sellaisten henkilöiden, tai ainakin yhden henkilön läheisyydessä, joka on myöskin perustulon kannalta sillä niin kuin määritteellä, että samat rahat, mutta ilman byrokratiaa, joka myöskin selkeyttää sitä tilannetta siinä mielessä, että myöskin työn vastaanottaminen on varmasti kannattavaa. Nythän se on sillä tavalla, että kukaan hullu ei uskalla ottaa vastaan duuni, kun ei tiedä, että mitkä tuet lähtee alta. Se perustulo olisi siinä mielessä mun mielestä hyvin selkeä, että tästä me ei nyt saada mitään kädenvääntöä oikein aikaiseksi. Mutta se varmaan, mikä on ollut paljonkin niin kuin tutkimuksia viime aikoina näistä tuloloukuista, eli periaatteessa täältä, kun sä oot työttömänä, miten paljon, vähän riippuen niin kuin elämäntilanteesta johtuu, että mitä kaikkea on. Jos sä lähet ensimmäiseen työhön, niin voi olla, että käytännössä saat vaikka euron tuntipalkkaa nettona siitä hyötynä sitten. Oikeasti sä vaivarut niin kuin toiselle puolelle kaupunkiin, maksat kului siitä ja käytät sun kaiken ajan siihen. Niin se voi olla, että moni ei viitsi sillä tavalla, että mikä olisi semmoinen, millä porukka saataisiin viitsimään? Koska jos on sellainen tilanne, tässä pitää muistaa, kun tehdään näitä sosiaaliturva-palkkavertailuja, että puhutaanko me niinku esimerkiksi perheellisestä ihmisestä, puhutaanko yksinhuoltajasta, joka saa niinku asumistukea koko perhekuntaan, saa lapsilisiä ynnä muuta, että mitä kaikkea siinä huomioidaan, vai puhutaanko tavallaan yksin asuvasta ihmisestä, joka elättää vain itsensä. Jos yksin asuva ihminen ei tienaa sillä, että hän menee töihin työttömyysturvasta, niin silloin puhutaan kyllä liian huonosta palkasta mun mielestä. Että
totta kai se niin kuin palkkatasokin on relevantti, mutta kun Suomessa on tutkittu kannustinloukkuja, niin taas kerran esimerkiksi Sipilän hallituskaudella tehtiin tämmöinen kannustinloukkuselvitys Suomessa. Ja meillä ei ole Suomessa, me ollaan niin kuin pyritty aika paljon nimenomaan näitä taloudellisia kannustumia kyllä lisäämään myöskin niin kuin työttömyysturvassa. Toki on myöskin niin, että jos meillä on ylipäätänsä mikään sosiaaliturva, niin totta kai niin kuin aina voi sanoa, että on jonkunlainen kannustinloukku. Että tavallaan se ainoa tapa kokonaan poistaa, jos kokonaan poistaa sosiaaliturva. Mutta ne keskeisimmät kannustinloukut, mikä siinä selvityksessä löydettiin, eivät liittyneet verotukseen tai työttömyysturvan tasoon, vaan esimerkiksi varhaiskasvatusmaksuihin, jotka nostettiin siellä esille aika voimakkaasti. Eli jos sun palkka nousee, niin sä siirryt aika nopeasti niin kuin tavallaan tästä maksuluokasta seuraavaan. Ja silloin se niin kuin käteen jäävä erotus ei välttämättä ole sellainen, joka kannustaa töihin. No ja siksi niitä maksuja on alennettu niin paljon. No mutta paljon on puhuttu viime aikoina tästä marginaaliveroprosentista. Ja se saattaa tämmöisille henkilöille olla lähes 100 käytännössä. Että käytännössä kun kaikki mitä sä saat sen palkkana, niin sit sulta hävii ne tuet ja maksut lisääntyy ja kaikki muu. Että se, niin kuin se nettovaikutus on semmoinen, että oikeasti sun pitää niinku miettiä, katsoa Excelissä näitä juttuja silti, että onko tässä mitään järkeä. Mitä mä saan tästä, että onko mulla nyt se niinku optio sen jälkeen, kun mä oon päässyt siihen työhön kiinni, sit mä siellä pomppaan niinku urallani eteenpäin ja sitten tulee se Eldorado, mistä oikeasti mä saan sen hyödyn. Mutta jos puhutaan tukia saavista ihmisistä, kyllä mä sanoisin näin, että suurempi ongelmahan niin kuin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla on se, että meillä on palkkatöissä käyviä ihmisiä, koko päivä töissä käyviä ihmisiä, jotka ei pysty elämään sillä palkalla, vaan joutuvat sen päälle hakemaan sosiaaliturvaa, kuten esimerkiksi asumistukea, joka siinä tilanteessa on se niin kuin yleisin tukimuoto. Että tavallaan ne ongelmat ei ratkea niin kuin marginaaliveroasteen vilauksilla, että kyllä niin kuin ongelmat siinä liittyy siihen, että se palkka suhteessa elinkustannuksiin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla on liian matala. Ja tämähän on myöskin siis monelle työssä käyvälle ihmiselle vähän semmoinen, että monet kokee sen jopa häpeällisenä, että sä käyt töissä, sä haluat elättää ittees sun omalla työlläsi, mutta sä et niin kuin saa sitä kasaan johtuen siitä, että esimerkiksi asumisen kustannukset pääkaupunkiseudulla on niin suuret. Ja ei, niin kuin, näitäkään ongelmia ei ratkaista sillä, että sitä asumistukea esimerkiksi leikataan, koska se tarkoittaa vaan sitä, että se sama ihminen sitten joutuu tulemaan niin kuin, toimeen vielä vähemmällä rahoilla, vaan että sitten niin kuin ratkaisut pitäisi hakea sen palkkatason kautta ja sillä, että me olisi vielä enemmän esimerkiksi kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja tai perheasuntoja eri puolilla pääkaupunkiseutua. Ajatko nyt sitä, että joku minimipalkka pitäisi niin kuin hakata lakiin vai no, meidän minimipalkkavaatimus on niin varovainen ja realistinen, mitä Vasemmistoliitto on esittänyt, että 12 euron minimituntipalkalla koko päivätyöksi käännettynä niin ollaan hädin tuskin sen 2 tonnin, tai ollaan 2 tonnin paremmalla puolella, mutta ei hirveästi sen yli. Eli sillä palkalla edelleen sä joutuisit pääkaupunkiseudulla nostamaan asumistukea ja sosiaaliturvaa päälle. Mutta eihän sitä voi olettaa, että sitä asuu sitten välttämättä kalleimmalla asuinalueella. Välttämättä. Ei niin, mutta onhan tämä niin kuin esimerkiksi Helsinki pääkaupunkiseutu nykyään, jos sulla on perhe ja sä oot pienipalkkainen, niin on kyllä vaikeaa löytää, me emme puhu kyllä mistään kalleimmista asuinalueista silloin, mutta voi kyllä olla erittäin vaikeaa löytää niin kuin sellaista kämppää, mihin sulla on varaa ihan lähiöistäkään. No miten sitten ratkaisu? Mitä teidän niin kuin työkalupakista löytyy tässä sitten, että millä tätä porukkaa, jolla tekee tiukkaa tällä hetkellä, millä sitä saadaan motivoitua ja millä tavalla heidän näitä ongelmia saadaan ratkaistua sitten? Että onko tämä niinku perustulo oikeastaan ainoa semmoinen silver bullet, mitä tässä niinku toivotaan? Ei, se perustulo ei ole silver bullet tähän, koska me emme halua, että perustulo tavallaan korvaa palkkoja. Et se on niinku tärkeä sosiaaliturvauudistus, mutta se niinku, sitä mun mielestä ei saa sotkea siihen, että me aletaan niinku maksaa ihmisille palkkaa perustulona, jos puhutaan tästä kohderyhmästä, mistä mä äsken puhuin. Mä sanoisin, että niinku, yksi tärkeä asia olisi se, että saataisiin esimerkiksi enemmän euromääräisiä palkankorotuksia matalapalkka-aloille. Et nythän Suomessa, kun tehdään palkkaratkaisuja, niin yleensä tehdään prosenttikorotuksia palkkoihin. Se nostaa sitten suhteessa aina ne hyväpalkkaisten ihmisten palkkoja euromääräisesti enemmän.
Että palvelualojen ammattiliiton tämä kaupan alan palkkaratkaisu oli ensimmäinen, mitä mä muistan pitkään aikaa, missä tehtiin niin kuin selvästi euromääräisiä korotuksia, koska se idea oli se, että ne halusivat suurimman hyödyn niille kaikkein pienipalkkaisimmille, esimerkiksi kaupan alan työntekijöille. Tämä voisi niin kuin olla yksi, joka auttaisi nimenomaan sitä matalasti palkattua porukkaa. Se, että kaupunkisuunnittelussa, kaavoituksessa, rakentamisessa pyrittäisiin niin kuin huolehtimaan siitä, että olisi sitä kohtuuhintaista vuokra-asuntotarjontaa riittävästi. Se on tärkeää siksi, koska Suomessa me ei säädellä vuokria, vaan vuokrat määräytyy markkinaehtoisesti. Eli silloin ei ole niin kuin muuta tapaa kuin sitä tarjontaa lisäämällä sit pyrkiä niin kuin siihen kysyntään vastaamaan. Hidas tapa kyllä. Että on hidas tapa kyllä. Ja sitten kolmantena, niin sit pitää niin kuin todeta ääneen, että me tarvitaan myöskin sitä esimerkiksi asumistukea. Et kyllä meidän pitää sitten huolehtia myöskin siitä, että ne ihmiset, jotka työskentelee vaikka vanhustenhuollossa tai varhaiskasvatuksessa, että he myöskin pystyy elämään esimerkiksi Helsingissä. Niin, eikä niin, että he joutuu muuttamaan jonnekin radanvarsikuntiin ja sitten kulkemaan aina tunti niin kuin, suuntaansa töihin joka päivä. Onko se tietyille tälle työntekijäryhmille vai tietyille niin kuin palkkaluokille tämä tuki sitten? Asumistuki. Niin. Niille, jotka se on sitten yleensä määräytyy tulojen perusteella, että riippuu sitten siitä, kuinka matalasti palkattu on. Joo. No mites nyt sitten, kun kuitenkin puhutte siitä, että olette heikkojen puolella ja näin, niin Suomi on kuitenkin tasa-arvoisimpia maita, mitä maan päältä löytyy. Niin onko tässä niinku, siis mä en yhtään vähättele sitä, että on ihmisiä, joilla on tosi tiukkaa erinäisistä syistä, on se sitten sairaus tai mielenterveysongelmia tai jotenkin muulla tavalla niin kuin elämä koettelee ja niiden kärsimys on todellista, että siis eihän siitä pääse mihinkään. Mä en yhtään nyt tässä seuraavassa lauseessa vähättele sitä, mutta että kun kuitenkin Suomessa puhutaan siitä, että me ollaan tasa-arvoistavimpia maita, mitä löytyy, niin onko tämä niinku, eikö tämä työmaa vähän aika niinku pitkälle jo valmis? No mun mielestä ei. Yhteiskuntahan ei ole ikinä valmis ja yhteiskuntahan ei kehity myöskään semmoista niinku, tasaista tahtia ylöspäin, vaan että tulee niinku kaikenlaisia vaiheita ja voi olla, että mennään taaksepäin ja alas ja niinku eri suuntiin. Mun mielestä niinku, suomalainen hyvinvointivaltio on ollut monella tapaa erittäin menestyksekäs ja jos katsoo niinku tällä hetkellä Suomessa, niin sehän on niinku tuottanut meille yhteiskuntamallin, jossa enemmistö ihmisillä menee tosi hyvin. Ja tämähän toistuu kaikissa tutkimuksissa, että enemmistö lapsista ja nuorista voi hyvin. Enemmistö niin kuin suomalaisista aikuisista, niin kuin heillä on asiat elämässään hyvin, pystyy harrastamaan, on töitä, on ystäviä ja näin poispäin. Sitten toisaalta esimerkiksi nämä sosiaalipolitiikan tutkijat ja tilastoista käy myöskin ilmi, että itse asiassa se porukka, jolla ei mene hyvin, niin heille ne ongelmat kasautuu yhä voimakkaammin ja ne periytyy myöskin. Meillä on aika paljon, jopa Suomessa, jossa kuitenkin Suomessa kaikille pyritään antaa mahdollisuus. Kyllä, eli täällä on niin myöskin, että jos sun vanhemmilla on ollut niin lastensuojeluasiakkuus tai jos sun vanhemmat on nostanut toimeentulotukea, niin on aika iso todennäköisyys sille, että niin lapsillakin tulee olemaan samaa. Ja mä jotenkin ilmaissut tämän näin, että mun mielestä se että me ollaan ehkä tultu tilanteeseen, jossa hyvinvointivaltio on tavallaan kannattelee sitä hyvinvoivaa enemmistöä, mutta sitten se porukka, se huonosti voiva porukka siinä alapuolella, niin se on jäänyt tavallaan vähän varjoon. Et me ei olla sitten löydetty niitä keinoja, joilla me pystyttäisiin ylisukupolvista huono-osaisuutta katkaisemaan. No onko siihen mitään keinoja, koska periaatteessa tiedetään, ketä ne ihmiset on, niihin voisi jollain tavalla pureutua. Ja miten iso osa suomalaisista se on? Miten iso, onko se 5%, 3%? Mä en pysty mitään tarkkaa prosenttilukua sanoa siihen. Se vähän riippuu myöskin, että mitä tilastoja me katsotaan, mutta mitä se edellyttäisi. Se varmaan edellyttäisi sitä, että me pystyttäisiin kääntämään meidän rahan käyttöä enemmän ennaltaehkäisyyn. Nythän me ollaan kiinni siinä, että ne kalliit korjaavat palvelut, ne viimesijaiset, kaikki rahat on kiinni siinä, että me maksetaan miljardi vuodessa lastensuojelun sijaishuollosta. Tavallaan, että se inhimillinen hintalappu on valtava, se yhteiskunnallinen hintalappu on valtava. Kaikki asiantuntijat sanoo, että jos me oltaisiin panostettu enemmän tästä perheiden matalan kynnyksen tukeen, kotipalveluun, varhaiskasvatukseen, niin voidaanko ennaltaehkäistää. Mutta me ei olla koskaan yhteiskunnassa sellaisessa tilanteessa, että me saadaan tämä ennaltaehkäisyn raha jostain
kun meillä on kaikki rahat kiinni myöskin näissä korjaavissa palveluissa. Tämä on tavallaan koko meidän sote-puolen niin kuin suurin ongelma. Ja meidän eläkejärjestelmän ongelma, että siis tosiaan palkkakustannuksesta 1/4 menee suoraan meidän eläkejärjestelmän rahoittamiseen sen sijasta, että me tehtäisiin niin kuin tällainen niin kuin pitkäjänteinen alkusijoitus jokaiselle Suomessa syntyvälle lapselle, jolla rahoitetaan se koko eläke. Ja samahan pätee, jos katsotaan esimerkiksi niin kuin päihde- ja mielenterveysongelmia ja kaikkea muuta tällaista, että mä luulen, että näiden ylisukupolvisten niin kuin ketjujen rikkomiseen niin yksi asia olisi se, että me niin kuin aidosti onnistuttaisiin varhaisissa interventioissa nykyistä paremmin. No mitäs nyt sitten, niin kuin, pystyt sä niin kuin ymmärtämään sitä, että on sitten tätä porukkaa, joka on sitä mieltä, että niin kuin, vähän niin kuin darwinistisesti, että se markkinatalous ja ylipäätänsä henki jääminen maailmassa on koodattu suuren insinöörin tai sattumanvaran pohjalta niin sellaiseksi, että elämä on kilpailua. Yritykset elää tällaisessa kilpailuasetelmassa ja tällaisia niin kuin mahtikäskyjä siitä, että palkkataso pitää olla jollain tasolla tai jotain tällaista, niin tämä ei ole realismia sen takia, että me eletään globaalissa markkinataloudessa, missä meidän elintaso ja niin kuin tasa-arvo on tavallaan niin kuin äärimmäisen korkealla tasolla ja se on kohtalaisen kuitenkin kallis. Ja näin ollen niin tavallaan, että tässä on jonkunnäköinen aste lakipiste, että jos me mennään niin kuin sen yli, niin tämä homma maksaa niin paljon, että meiltä periaatteessa talous näivettyy käsiin, koska maailmalla pystytään hoitamaan ja tuottamaan näitä juttuja paremmin ja halvemmalla. Tässä oli nyt monta asiaa tässä kysymyksen asettelussa. Mulla oli tällainen patoutuma. Niin jos puhutaan niin kuin vaikka palkkauksesta, niin kyllähän kun me lähdetään siitä, että yhteiskunta määrittää vain vähimmäistason. Okei. Että jos puhutaan minimipalkasta, niin me puhutaan minimipalkasta. Ja tavallaan silloin, kun me puhutaan paikallisesta sopimisesta, niin se meidän ja tavallaan ammattiyhdistysliikkeen huolihan liittyy siihen vähimmäistasoon. Ei voida alittaa TESien niin kuin alimpia niin kuin tasoja. Aina voi maksaa enemmän. Eli tavallaan, niin kuin, että kilpailu ylöspäinhän on aina, niin kuin, aina mahdollista ja sitähän tehdään ja niin kuin, kukaan ei niin kuin, sitä estä. Tulospalkkioita ja tämän tyyppisiä. Niin, mutta on niin kuin, yhteiskunnan kokonaisetu muodostaa myöskin tämmöisen level playing field-ajattelun näkökulmasta selkeät pelisäännöt siitä, että mikä se niin kuin, vähimmäistaso on, mitä me halutaan vähimmäistyöntekijän suojelun tasoa tai palkkatasoa tai niin kuin työehtojen osalta, mitä me halutaan, että ollaan kaikki firmat Suomessa joutuu noudattaa, jotta ne ei ala kilpailemaan niin kuin alaspäin. Koska yhteiskuntahan ei, jos meille syntyy niin kuin aidosti sellaista niin kuin totaalista kurjuutta, mitä nyt nähdään jossain Yhdysvalloissa tai jossain niin kuin tuolla köyhissä maissa, niin että yhteiskunta, niin kuin Suomen kaltainen yhteiskuntahan ei pääse tavallaan siitä pakoon. Meillä olisi niin kuin pakko kuitenkin sit jollain tavalla käsitellä ja hoitaa niitä ongelmia ja siksi on niin kuin fiksua, että yhteiskunta myöskin pyrkii niin kuin ennaltaehkäisemään sen kaltaisten ongelmien syntymistä. Sitten jos me puhutaan niin kuin tästä hinnasta, niin meidän ajattelu lähtee siitä, että olisi paljon inhimillisesti ja taloudellisesti halvempaa ja fiksumpaa, että me esimerkiksi onnistuttaisiin tässä niin kuin rahojen siirtämisessä sinne ennaltaehkäisyyn. Mitä paremmin me huolehditaan siitä hyvinvointivaltion niin kuin perimmäisestä ideasta siitä, että kaikki voi nousta. Jokaisesta voi tulla mitä se haluaa. Meillä on upea koulutusjärjestelmä, joka takaa niin kuin kaikille tasa-arvoiset mahdollisuudet. Niin tämähän on niin kuin ollut se työkalu, millä me ollaan rakennettu yksi maailman menestyksekkäimmistä hyvinvoivista niin kuin kaikilla mittareilla niin kuin erittäin niin kuin hyvin toimiva maa. Entinen pääministeri Rinnehän lähettää kaikki suomalaiset kohta ennaltaehkäiseviin terveystarkastuksiin. Onko tämäkin kopioitu teiltä? Ei ole tämä. Mun mielestä niiden ulostulon suurin ongelma oli se, että kun siinä oli jotenkin, tai mä en tiedä, onko mä käsittänyt sitä oikein, kaikkien terveiden ihmisten seulominen ei ole fiksua resurssien käyttöä terveydenhuollossa, koska se niin kuin on, jos meillä ei ole niin kuin rajoittamaton määrä resursseja, vaan rajallinen, niin terveiden ihmisten seulominen tavallaan ilman perusteita siitä, että on jotain erityistä, mistä olla huolissaan, niin tavallaan sitoo sit resursseja ne sairaiden ihmisten hoidosta. Jos olisi niin kuin tavallaan
tiettyin tieteellisesti niin kuin tieteellisen perustein rajattu kohdejoukko, niin silloin tämän kaltaiset seulonnat voi olla fiksuja. Meillähän Suomessa pitäisi olla jo nyt esimerkiksi pitkäaikaistyöttömien terveystarkastuksia. Ne toimii vähän miten toimii. Yleensä sitten kun terveydenhuollon tukossa ne ei toimi kovin hyvin. Joillakin paikkakunnilla on ollut tällaista esimerkiksi yli 68-vuotiaiden niin kuin tavallaan vähän tämän kaltaista toimintaa. Ja se on minun mielestäni voi olla hyvinkin fiksua, koska silloin esimerkiksi näistä pitkäaikaistyöttömien terveystarkastuksissa on käynyt ilmi, että siellä voi olla just niin kuin luokkaa diabetes tai muita tämän kaltaisia niin kuin kansantauteja, mitä ei ole havaittu. Ja sitten kun ne havaitaan, niin siihen saa lääkitysdiagnoosit, niin se sitten ennaltaehkäisee niin kuin kalliimpia hoidon tarpeita myöhemmin. Mutta kaikkien terveiden ihmisten seulomista niin ei ole fiksua resurssien käyttöä. Mutta nyt se, kuka sairastaa, on Suomineito ja Suomineidon talous. Ja nyt on vaalit tulossa ja monella puolueella on omat teesit tästä, että mitä nyt pitää seuraavan 2 hallituskauden eli 8 vuoden aikana tehdä. Ja te ette ole nyt lähtenyt tähän niin kuin valtavirtaan, että leikataan. Niin kuin, mitä te haluatte tehdä ja miten se tuo sen halutun lopputuloksen, eli talous lähtee kasvuun ja me joskus maksetaan Suomineito terveeksi? Mun suurin huoli tässä keskustelussa on se, että me tehdään samaa, mitä me aina tehdään Suomessa, että puhutaan vaan leikkauksista, ei työllisyydestä, eikä tavallaan kasvusta suoraan. Siis työllisyys on ehkä sit taas asia, mihin on vielä helpompaa vaikuttaa, mutta jos katsoo, nyt mä vähän ränttään tässä, katsotaan miten paljon jos katsoo ihan taaksepäin ajassa, koko tämä ero Suomen ja muiden Pohjoismaiden välillä on syntynyt finanssikriisin jälkeen. Kyllä. Silloin tämä niinku gappi. PKT alkoi polkea paikallaan. Ja mitä tapahtui? No on toki niinku seikkoja, jotka on ollut rakenteellisia Suomella, jotka liittyy esimerkiksi meidän teollisuuden rakennemuutokseen, Nokiaan ja tavallaan niinku tällaiseen, joka totta kai vaikutti. Mutta sen lisäksi Suomi vaalikaudella 11-15 sopeutti 6 miljardia, siis saman verran mitä nyt puhutaan, heikon talouskasvun oloissa. Sitten seuraavalla vaalikaudella 15-19 sopeutettiin 4. Eli jos katsoo aikaa ennen tätä vaalikautta, 2 vaalikautta, sopeutettiin juuri se 10 miljardia, mitä VM nytkin toivoo. Sillä ekalla kaudella aika pitkälti tämän 50-50 ajattelun mukaan ja toisella niin kuin 100% menosäästöillä kertaakaan tänä koko ajanjaksona ei tehty ylijäämästä budjettia. Mutta se ongelma oli se, että tänä koko ajanjaksona Suomen työllisyysaste oli heikommalla tasolla kuin muissa Pohjoismaissa ja meidän pitkäaikaistyöttömyys, meidän työttömyys oli korkeammalla. Ja tämä liittyy siihen, että tosiaan BKT polki paikallaan sen kaikki 14 vuotta putkeen. Ja talouden tuottavuus polki paikallaan sen 14 vuotta. Kyllä. Ja meidän väite Vassissa. Vaihtotase on kasvavassa määrin negatiivinen. Eli se pointti tässä on se, että se meidän talous on kuin näivettynyt ihmisruumis, jonka pitäisi pystyä niin kantaa 20 kilon säkkejä. Meidän väite Vassissa ja meidän huoli on se, ja meidän teesi on se, että tehtiin virhe myös sillä, että sopeutettiin noin voimakkaasti heikon talouskasvun oloissa, koska se myötä vaikutti siihen näivettymiseen. Kyllä. Tämä on tavallaan yksi, että mikä se niin kuin finanssipolitiikan kokonaisviritys on suhteessa siihen kasvuun, mitä nähdään. Toinen virhe, mikä meidän mielestä tehtiin, oli se, että molempina vaalikausina nämä leikkaukset kohdistettiin koulutukseen ja tieteeseen, eli juuri niihin tekijöihin, joilla sitä tuottavuutta Suomen kaltaisessa maassa niin kuin parhaiten voi edistää. Ja kun me nyt katsotaan sit niin tästä eteenpäin, niin se iso kysymys on mun mielestä se, että onko Suomi oppinut jotain näistä aikaisemmista ikään kuin kausista. Nyt vielä, talous on aika vahvaa vielä. Työllisyys on edelleen ennätyksellisen hyvällä tasolla, kasvu on hidastumassa selvästi, mutta voi ikään kuin argumentoida, että silloin kun taloudessa menee hyvin, silloin on varaa sopeuttaa enemmän, koska meidän talous kestää sitä. Nyt kuitenkin aika monet ennustaa ensi vaalikaudelle heikkoa talouskasvua. Myös VM on puhuttu siitä, että Suomi on kenties jo taantumassa, vähän niin kuin määritelmistä riippuen, on
puhuttu siitä, että koko euroalue saattaa olla menossa taantumaan, joka tällä kertaa vielä yhdistyy korkeaseen inflaatioon, mikä tekee tästä vielä niin kuin monimutkaisemman kuin ennen. Ja on riski sille, että jos Suomessa sitten taas tehdään erittäin mittavaa sopeutusta seuraavan vaalikauden aikana, mitä tämä 6 miljardia minun mielestäni on, niin se taas kerran johtaa siihen, että me suhteessa siihen kasvuun, mitä nähdään, niin kuin omin toimin vielä myötä vaikutetaan siihen näivettymiseen ja on riski sille, jos ollaan 6 miljardin kokoluokassa, että ei pystytä rajaamaan koulutusta ja tiedettä ulos. Mun on hirveän vaikea uskoa myöskään kokoomuksen lupauksiin tässä, koska 6 miljardia kokonaan toteutettavissa niin kuin soten ja sosiaaliturvan kautta, niin mä en usko, että edes kokoomuksen kantti riittää siihen. Se jälki olisi niin rumaa. Eli on niin kuin hyvin vaikea nähdä, että ne pystyisi sen mittakaavan sopeutusta saamaan kasaan ilman, että ne koskisi siihen. Sen takia meidän mielestä kannattaa sopeuttaa. Me ollaan puhuttu 3 miljardista, että se on tavallaan realistisempi summa suhteessa näihin kasvuennusteisiin, mitä nyt nähdään. Me ollaan puhuttu... Miksi ette sopeuttanut nyt? Nyt kun oli se aika. Nyt kun talous niin kuin ikään kuin rokkaisi tämän teidän hallituskauden aikana. Miksi te veditte niin kuin nyt siinä niin kuin kohtaa niin kuin kaksinkäisin velkaa? Niin kuin ja nyt ei puhuta näistä kriisirahoista, vaan siitä 10 miljardin niin kuin alijäämästä. Me oltaisiin oltu valmiita tekemään esimerkiksi tulopuolella enemmän. Oikeasti? Eli, joo, kyllä. Mä voin ainakin sanoa, että me oltaisiin Vassissa oltu valmiita kyllä tavallaan tiukentamaan finanssipoliittista linjaa nyt esimerkiksi niin kuin veropäätöksillä. Menopuolella mä luulen, että se suurin ongelma, jos me mietin tätä vuotta 2022, hän oli tämä energiakriisi, koska se tavallaan siihen oli niin kuin pakko reagoida. Mutta siihenkin hallitus juoksi niin kuin sillä, että oho, että kato, sähköhinta nousi. Siihen onneksi saatiin rahaa sen windfallin. Reaktiivinen juttu, kun se oli tiedossa, että näin tulee käymään, niin miksei siihen nyt sit puututtu siltä osin, että kun myöskin tiedetään, että tuotantokustannukset on se 2-3 senttiä, niin miksi tämä hallitus on ollut niin reaktiivinen joka koska käänteessä? Kukaan ei kuunnellut mua elokuun budjettiriihessä. Okei, no sitten. Mä istuin siellä, mä sanoin, että me emme voi olla joulukuussa housut kintuissa tämän energian hinnan nousun kanssa. Tämä tulee olemaan seuraavan talven suurin kysymys. Jos te muistatte tiedotustilaisuuksia ja lehtikirjoittelua sen elokuun, eikö se ollut elokuussa, ei se ollut syyskuussa, ja sen budjettiriihen suhteen, niin mehän ajettiin esimerkiksi tätä windfall-veroa jo silloin, jolla oltaisiin niinku suoraan pystytty päättämään, että voidaan verottaa näitä ansiottomia voittoja, koska Suomihan ei yksin pysty päättämään tämän koko niinku sähkön hinnoittelujärjestelmän muuttamisesta, että siihen pitäisi saada kaikki muut EU-maat mukaan. Mutta se ajettiin se windfall jo silloin, ja muut hallituspuolet oli silleen, että ei me nyt mihinkään tällaiseen. Ja vasta sitten, kun EU tavallaan pakotti maat säätää tämän, niin silloin keskusta niin kuin lähti siihen ja muu hallitus. Ja samalla tavalla silloin budjettiriihessähän nämä energiatukijärjestelyt, mistä oltiin valmiita päättämään, niin ne oli vaan tämä ensimmäinen, tämä Kelan sähkötuki ja sitten tämä verovähennysmalli. Ja sitten muut ajatteli, että tällä mennään, kunnes yhtäkkiä sitten... Tämä reaktiivisuus on ollut näin ulkopäin mun mielestä katsottuna. Tämän energiakriisin suhteen, niin mun mielestä tälle kritiikille on perusteita. Hypätään vielä, kun kello käy tässä, niin koulutukseen. Yes. Opetusministeri. Kyllä. Eli ollaan nyt saatu sut tähän tentattavaksi tästä. Ja pitkä tämmöinen aikajakso, kun Suomen PISA-tulokset on hiipunut tässä matkan varrella. Sitä ei varmaan käy kieltäminen, että siinä on jotain on pielessä. Jotain on pielessä. Ja mikä on pielessä? Nyt kun ja Riikka Purra itse asiassa kehuu sun tekemistä, että nyt me haluttaisiin oikeasti ymmärtää, että mikä on pielessä ja mitä opetusministeri Andersson on asialle tehnyt. Tämä on niin kuin vilpitön tällainen, että nyt anna palaa. Joo. Niin kuin jos katsoo tätä 15-20 vuoden ajanjaksoa, jolloin tämä hiipumista on tapahtunut useampi yhteiskunnallinen muutos, minkä mä luulen, että on vaikuttanut tähän. Lukeminen ja digilaitteet, se on tosiasia, että se on muuttanut nuorten ja meidän kaikkien aikuistenkin vapaa-ajan viettoa. Ja erityisesti tässä lukemisessahan myöskin poikien osalta, esimerkiksi tässä kaikkein viimeisimpänä PISA-tutkimuksessa, niin pojat
suomalaisista pojista 2/3 vastasi, että ne lukee vaan, jos on pakko. Ja lukeminen korreloi niin kuin kaikissa oppiaineissa menestymisen kanssa. Nyt on pointti siis se, että ei se, että ei lueta koulussa, vaan se, että ei lueta niin kuin muuten. Joo. Toinen asia, mikä on tapahtunut, on se, että mitä me tiedetään siis, että on tapahtunut, on se, että meidän heikosti pärjäävien oppilaiden osuus on kasvanut. Miksi? Siihen ei kukaan pysty antamaan yksiselitteisen varmaa vastausta. Miksi näin on käynyt? Onko tämä niinku maahanmuuttoon liittyvä juttu vai onko tämä niinku cross the board? Se on cross the board ja se liittyy ennen kaikkea siis oppilaan perhetaustaan. Ja tämä ei ole vain maahanmuuttopoliittinen kysymys. Mielestäni tutkijat niin kuin aika hyvin sanoivat, että jos me poistettaisiin kaikki vieraskieliset tästä datasta, mikä perusteella PISA tehdään, niin se trendi näyttäisi ihan samanlaiselta. Eli se niin kuin muutos voi sanoa näin, oppilaiden väliset erot ovat kasvaneet, heikosti pärjäävien oppilaiden osuus on kasvanut ja perhetausta on se keskeisin tekijä siinä, joka vaikuttaa aiempaa enemmän. Eli jos tulet kodista, jossa koulutustaso on matala tai jos on työttömyyttä tai jokin muu ikään kuin tällainen vastaava tekijä, niin se vaikuttaa sun oppimistuloksiin enemmän kuin aikaisemmin. No voiko vaikuttaa se, että pääsee seuraavalle luokalle, vaikka ei osaa mitään, että porukkaa roikotetaan sinne, niin siis, aikaisemmin niin kaikki pelkäs. Silloin kun me oltiin koulussa, että eihän nyt saa mitään 5 tai 4, että mä jään luokalle. Joo. Mä sanoin ensin, mä voin vastata tähänkin, mitä me ollaan tehty tällä kaudella. Me ollaan siis vahvistettu resursseja niin pysyvää kuin määräaikaista. Eli niin kuin pyritty siihen, että peruskoulussa ja varhaiskasvatus. Joo, varhaiskasvatus, esi- ja perusopetus, myös toisella asteella. Nämä kaikki johtuen siitä, että tämä koko sama ajanjakso, tämä 15 vuotta, kun tämä on tapahtunut, niin koulutuksen resursseja on siis vähennetty. Ja minusta tämä pitää myöskin sanoa ääneen, että me ei voida, niin kuin Suomen päättäjät, on epäreilua meiltä vaatia opettajilta yhä enemmän, jos me annamme heille yhä vähemmän työkaluja, joilla tehdä sitä työtä. Eli siksi tätä resurssikorjausta on tehty. Muuta, mitä on tehty, me ollaan siis varhaiskasvatuksen ryhmäkokoja esimerkiksi pienennetty tällä kaudella. Me ollaan säädetty varhaiskasvatuksessa annettavasta tuesta, jotta se, jos havaitaan, että on lapsi, joka tarvitsee tukea oppimiseen, niin se havainnointi tehtäisiin jo varhaiskasvatuksessa, että ne tukitoimet alkaa jo silloin, koska silloin on myöskin niin kuin helpointa huolehtia siitä, että se seuraa sen lapsen mukana perusopetukseen. Me ollaan luotu tämmöinen sitouttava kouluyhteisötyö peruskouluun, eli tämmöinen uusi toimintamalli, jolla pystytään puuttumaan koulupudokkuuteen, eli jos on oppilaita, on paljon poissaoloja, niin ammattilaisia, jotka heidän kanssaan työskentelee. Me ollaan muutettu lainsäädäntöä, jotta me pystyttäisiin puuttumaan koulukiusaamiseen nykyistä tehokkaammin. Me ollaan annettu paljon tätä tarveperustaista rahoitusta, eli sellaista rahoitusta, mikä suunnataan erityisesti niin kuin heikoilla alueilla tai sosioekonomisesti heikommilla alueilla sijaitseville päiväkodeille ja kouluille. Ollaan laajennettu oppivelvollisuus, jne. Että niin kuin tosi paljon toimia tehty, mutta pakko sanoa myöskin näin, että mä en usko, että on olemassa mitään yhtä hokkuspokkustemppua. Että se, että niin kuin pitkäjänteisesti jatketaan tätä työtä myös ensi vaalikaudella, niin se on tosi tärkeää. Ja mä ymmärrän itse sen, että jokainen hallitus itse päättää, paljonko ne laittaa rahaa eri kohteisiin. Mutta mä toivon koko sydämestäni yrittänyt tehdä töitä sen eteen, että se niin kuin rahapotin edessä oleva merkki olisi plussa, eikä miinus. No, mites vielä inkluusio versus tarkkis, että kumpaa sä liputat tässä? Että inkluusio tarkoittaa sitä, että heikosti pärjäävät otetaan samalle luokalle hyvin pärjäävien kanssa ja toivotaan, että se keskimäärin, tai sitten ne pääsee pienryhmään. Mä yritän nopeasti nämä kaikki. Luokalle jättäminen on yhtä mahdollista nyt kuin ennen. Siinä ei ole ohjeistettu eri tavalla kuin aikaisemmin. Ei kysytä vanhemmilta, että haluatko jäädä? Se, mitä ollaan tehty tällä kaudella on se, että ollaan luotu niin kuin, kansalliset kriteerit siis opettajien tueksi, koska opettaja päättää arvosanoista. Joo. Eli ope päättää, että tuleeko nyt tälle Lasselle niin kuin 5 vai 4, eli onko niin kuin läpi vaiko ei. Ja opettajat itse on toivonut siis kansalliset kriteerit sille, varsinkin päättöarviointi eli 9. Joo. Pääsetkö eteenpäin toiselle asteelle vaiko et, sille, että minkälainen osaaminen riittää 5, jotta ne myöskin tietäisi, minkälainen osaaminen ei. Ja tämä on tavallaan annettu ja tämä on tarkoitus olla niin kuin opettajien tukena siinä, kun antaa arvosanoja. Mutta mitään sellaista kansallista linjausta siitä, että ei saa jättää luokalle tai ei pidä, niin ei ole tehty, vaan että tämä on niin kuin opettajien työtä kouluissa myöskin, että milloin annetaan
ja minkä tyyppisellä osaamisella mitäkin arvosanoja. Mitä tulee inkluusioon, niin inkluusion siis perusajatus on se, että jokaiselle oppilaalle pitäisi antaa hänen niin kuin tarpeitaan vastaavaa tukea ja että lähtökohtaisesti kaikki lapset olisivat oikeutettuja saamaan tukea omassa lähikoulussaan verrattuna ehkä joskus muinoihin aikoihin, jolloin meillä on ollut erityiskouluja niin kuin erityisille lapsille. Se ei tarkoita sitä, etteikö voi olla erityisluokkia tai pienryhmiä. Kun Helsingissäkin on montaakin, jossakin koulussa on inkluusio, jossakin on niin kuin nämä pienet luokat sitten niin kuin tämä osoittaa ehkä sen, että siis nytkin on niin, että kunta päättää tavallaan tästä, että paljonko ja kenen kohdalla mikäkin tukimuoto on paras. Mä oon tavannut tosi paljon siis tuen päätöksen saaneita oppilaita, jotka pärjää siinä yleisopetuksen ryhmässä. Ja silloin se on totta kai se heidän paikkaansa. Yleensä sen pärjäämisen edellytys on kuitenkin se, että se luokkakoko on riittävän pieni. Olen myös tavannut oppilaita, jotka olisivat tarvinneet pienryhmää, mutta eivät saaneet sitä. Ja tämä on se, mikä tässä inkluusiossa on mennyt väärin, eli kunnat ovat säästäneet rahaa näistä tukitoimista. Ja niin kuin väärinpäin toteutettuna se sitten tarkoittaa sitä, että niille, jotka tarvitsisivat pienryhmäopetusta, ei sitä järjestetä ja meillä on liian isoja ryhmiä, jossa on liian monta tukea tarvitsevaa lasta ja silloin se lopputulos ei ole kenenkään etujen mukainen. Se, mitä meidän pitäisi korjata ensi kaudella on se, että me tarvitaan siis lainsäädäntö, joka velvoittaa kuntia nykyistä tarkemmin järjestämään sellaista tukea, mitä oppilas tarvitsee. Jos hänen etunsa on pienryhmä, se pitää järjestää. Jos hänen etunsa on ja hän pärjää yleisopetuksen ryhmässä, niin ehdottomasti hänet kannattaa sinne jättää, eikä siirtää mihinkään omaan ryhmään tai omaan kouluun tai jonnekin, vaan sen takia, että hänellä on oppimisvaikeuksia tai enemmän tukea niin kuin omaan oppimiseen. Se ongelma on vaan se, että jos mä nyt säätäisin tämän lain nyt, niin mä saisin pitkä rivin kuntia koputtamaan mun ovea ja sanomaan, että ei meillä ole varaa tähän. Eli jotta niin kuin valtio pystyy pakottamaan kuntia toteuttamaan tämän niin kuin oppilaan etujen mukaisen oppimisen tuen, niin he tulevat vaatimaan rahoitusta. Eli tämä niin kuin ongelman ratkaiseminen tulee vaatimaan resursseja. Sä oot ministeri, lyöt nyrkkiä pöytä ja sanot, myykää se kunnantalo. Ei ne tulee perustuslain kanssa lyömään mua päähän. Eli jos valtio antaa uusia velvoitteita kunnille, niin valtio on velvollinen myöskin niitä rahoittamaan. No, ja tästä päästään just takaisin tavallaan tällaisen niin kuin raapodijantterin niin kuin mielenmaisemaan siinä mielessä, että eikö se olisikin parempi, että me järkätään tämä meidän talous kuntoon niin, että meillä on sitten varaa tehdä just sitä järkevää, mitä säkin ehdotat. Mutta tästä mä oon ihan samaa mieltä. Mä en usko, että se 6 miljardia leikkauksia on mikään resepti, jolla Suomi saa talouskuntoon. No julkishallinnossa voi olla tehottomuutta ja sitä voi myös tehostaa. Mutta missä se on se tehottomuus? Siis se on niin kuin organisaatiota, kun pyöritetään, niin asioita voi tehdä tehottomasti tai tehokkaammin. Se on sitä, mitä niin kuin jatkuvasti joka päivä niin kuin yksityisellä puolella tehdään. Mietitään sitä, että miten voidaan saada enempää ja parempaa aikaiseksi vähemmällä. Se on iterointia. Julkisen sektorin tehottomuus on esimerkiksi sitä, että ostetaan erittäin paskoja tietokoneohjelmistoja, niin kuin tavallaan, että varmaan kukaan, Apotti on erittäin hyvä esimerkki, kukaan yksityisellä sektorilla varmaan katsoisi päivääkään mitään tuollaista. Mielestäni kaikki tällainen tavallaan johtaminen, digiohjelmat todellakin kannattaa niin kuin hoitaa kuntoon, mutta pitää myöskin siis muistaa se, että jos täällä olisi opettaja, tai lääkäri tai sairaanhoitaja julkiselta puolelta. Mä luulen, että aika moni niistä puhuisi siitä, että he kokee, että yhä isompi osa heidän työajastaan menee erilaisiin hallinnollisiin tehtäviin. Kyllä. Ja ongelma niin kuin julkisella puolella on se, että valitettavan usein nämä tehostamistoimet siellä ovat tarkoittaneet sitä, että vaan vähennetään porukkaa hallinnosta tai tukipalveluista, ei niitä itse työtehtäviä. Silloin ne siirtyy opettajat käyttää tunnin pari päivän päätteeksi aina siihen raportointiin vanhemmille tai jonnekin rehtorille. Eli siis tavallaan, jos on niin, että se työ itsessään ei ole karsittavissa, kuten yleensä siis julkisella sektorilla on tietyt niin kuin kirjaamisvelvoitteet, jotka johtuvat potilasturvallisuussäädöksistä ja kaikkea muut, mitkä on siis niin kuin tärkeitä, niin silloin me luodaan niin kuin jopa enemmän tehottomuutta sillä, että meillä ei ole niin kuin niitä hallinnon
ammattilaisia tai tukipalveluammattilaisia hoitamassa sitä hallinnollista tai tukipalvelutyötä, vaan ne työtehtävät siirretään vaikka lääkäreiden tai hoitajien hoidettavaksi. Tässä on olemassa ratkaisuja tällekin tekemiselle ja siis niin kuin ihan vilpittömästi olen siis sitä mieltä, että asioita voi tehdä eri tavalla. Niin kuin itse on tehostanut organisaatioita ja se ei ole helppoa löytää sitä, mutta se pitää tapahtua siellä paikan päällä, eli niin kuin, don't work harder, work smarter, että niin kuin tehdään asiat, niin kuin, muotoillaan se tekemisen workflow sellaiseksi, että se on sujuvampaa, se polttaa vähemmän resursseja ja näin. Mutta joka tapauksessa sitä, mitä mä siis olin peräänkuluttamassa, niin oli just se, että täys tuki sille, että hoidetaan niin kuin asioita kuntoon ennen kuin niistä tulee ongelmia. Ja sen, että me pystyttäisiin siihen, kun sä sanoit, että siinä tällä hetkellä kaikki resurssit on siinä niin kuin seurauksen hoitamisessa eikä syyn hoitamisessa, niin pitää saada talous kunnolla rokkaamaan. Me ollaan jääty 14 vuotta muita jälkeen. Meidän pitää saada investointeja Suomeen. Toivottavasti ihmiset miettii myöskin sitä, että miksi, jotta me emme toista niitä virheitä, mitä ollaan tehty. Joo, kyllä. Harmillista, että se ei ole lähtemään. Vielä viimeinen kysymys, että jos vaalien jälkeen on pattitilanne, niin lupaatko tämmöisen Jyrki Kataisen tyylisen sateenkaarihallituksen muodostaa, jotta se umpisolmu saadaan ratkaistua? Tuut sieltä Bruce Leena kehiin ja pistät halkipoikkipinoon ja ei muuta kuin menoksi. Totta kai, kaikkihan muistelevat siis lämmöllä sateenkaarihallitusta. Yes. Näihin puheisiin opetusministeri Li Andersson, kiitos kun tulit. Oltaisiin voitu puhua vielä toinen tunti. Seuraavaan kertaan sitten. Seuraavaan kertaan sitten. Kiitoksia. Kiitos. Noniin.